boys. Loistava. Hyvä oli. Hieno peli. Hyvä pojat. Yeah.
hyvä. Hyvä kappi. Hieno, hyvä kappi. Uudestaan vaan. Hyvä kappi. Right. Alas päin, Leo! Alas, alas! Taistelee, hyvä Jonni! Hyvä Jonni, hienoa! Kappi täysillä! Emil.
Kalle. Hyvä. Hyvä Leo, hyvä, loistavaa. Nyt. Loistava. Hyvä yritys oli. Leo, pyö. Täysillä kopi, täysillä! Hieno peli! Anna mennä itse vaan, itse vaan! Jes! Loistavaa! Nyt vielä siitä, iijaijaijai, olisi vielä malttanut syöttää. Hyvä yritys oli! Hyvä Ilves! Nyt! Hyvä Leo! Vielä vaan lähelle, Elmeri. Mene vaan lähelle. Siihen, siihen. Anna mennä itse vaan. Loistavaa. Ei. Alaspäin, alaspäin. Ole pois.
paljon miehiä tuolla. Loistavaa. Kyllä. Voisi tarkistaa video. Syötä. Ai. Pilkkua. Hyvä! Hyvä, Santeri. Tehtiin tää peli. Hyvä oli.
jalkojen liikkua. Toista. Yes. Hyvä poi. Ai. No. Hyvä. Joo, vähän on. Ei pysty juoksemaan. Hyvä. Hyvä Leo. Hyvä oli. Hyvä keski. Laboris. Jotain täällä nyt.